Hei, minä lupasin tehdä pienen ohjevideon, miten käytetään Open Badge Factory, tämmöistä osaamismerkkijärjestelmää, joka on meidän tiedekunnassa käytössä. Eli opettajalla on täällä työkalu, millä hän voi tehdä sähköisiä osaamismerkkejä, jota opiskelija voi sitten ansaita omilla kurssisuorituksillaan. Ja opiskelijan tehtävänä on osoittaa se osaaminen, mitä hän on hankkinut, ja sitä vastaan sitten hän saa tämmöisiä merkkejä. Eli Open Badge Factory on tämä järjestelmä, ja täältä mä näytän, miten näitä tehdään. Eli Creator Tools tehdään uusi merkki. Täällä näkyy Jarin ja minun tekemiä merkkejä aika paljon jo valmiiksi, lähinnä tieto- ja viestintätekniikan aiheista. Mutta tehdäänpä uusi merkki, ja tehdään nyt vaikkapa tämmöinen, että kokkimerkki. No niin, tarkoitettu opiskelijalle, joka saa laittaa ruokaa. Tämä on ihan esimerkki vaan. Ja yksityiskohdat, kokkimerkki ja kuvaus, minkälainen merkki se on. Ja tähän voi laittaa hakusanoja. Sitten laitetaan täältä kuvaa tälle merkille. Eli voi ottaa jonkun minkä tahansa omaan kuvan tietokoneelta tai sitten valita täältä kirjastosta jonkun valmiin kuvan. Eli otetaan nyt vaikka tämmöinen pronssimerkki. Ja tallennetaan, ja kriteerit voidaan määritellä, että näillä kriteereillä opiskelija saa tämän merkin. Vaikkapa näin. Opiskelija osaa laittaa 3 eri ruokalajia. Mitkä onkaan ne sun kurssiosaamistavoitteet, niin siitähän sä saat hyvin ne kriteerit myöskin tähän määritettyä. Sitten viesti, mikä opiskelijalle tulee, kun hän saa tämän merkin. No joo. Osaamismerkki, kokkimerkki, vaikka tuommoinen. Hei, olet saanut osaamismerkki. Ja näin. Sitten mennään eteenpäin. Eli katsotaan, miltä se merkki nyt näyttää. Joo, hyvältä näyttää. Ja pitää muistaa laittaa tästä, kun tämä on nyt luonnos, mutta nyt laitetaan, että se on valmis myönnettäväksi. Jos sä haluat myöntää sen merkin, niin sä voit saman tien myöntää tästä sen niin monelle opiskelijalle kuin sä haluat. Eli täältä voi kirjoittaa kaikkien opiskelijoiden sähköpostiosoitteet tähän, ja silloin se lähetetään suoraan se opiskelijan sähköpostiin se merkki. Ja opiskelija sitten kerää ne merkit tänne tämmöiseen passiin, eli Open Badge Passport. Tähän opiskelija itse tekee tunnukset, opettajan ei tarvitse siitä huolehtia. Ja tänne sitten kertyy ne opiskelijan merkit. Kannattaa ohjeistaa opiskelijaa, että kun tekee tämän systeemin, tekee tunnukset tänne, niin tekee ne sillä omalla student-sähköpostiosoitteella. Tai sellaisella sähköpostiosoitteella, mitä hän itse lukee. No joo, toinen tapa, millä opiskelija voi saada näitä merkkejä, niin on tämmöinen, että sä teet tällaisen merkkianomuksen, badge applicationin. Tehdäänpäs uusi semmoinen. Ja täällä kysytään mille merkille. Kokkimerkki, noin. Ja sitten minkälainen lomake. Eli tämä on vähän niin kuin Google Forms tai muutainen kyselylomake, WebRopol tai vastaava. Eli se opiskelija syöttää tähän niin kuin todisteen siitä osaamisestaan, mitä hän on hankkinut tämän kurssin aikana. Tähän voidaan kirjoittaa vaikka, että osoita osaamisesi vastaamalla oleviin kohtiin. Ja tänne voidaankin sitten laittaa erilaisia kysymyksiä tähän kyselylomakkeeseen. Laitetaan vaikka tämmöinen multiline input, eli semmoinen isompi tekstikenttä, ja kerro tähän, mitä luokia teit, vaikka näin. Ja tämä on semmoinen, että opiskelija on pakko jotakin siihen kirjoittaa. Se tekee semmoisen tekstilaatikon. Sitten laitetaan vaikka file upload, eli sen pitää ladata joku tiedosto tänne. Lataa tähän kuva ruokalajistasi. OK. Ja sitten täältä lisää vaikkapa
mitähän me laitettaisiin. Tavallinen tämmöinen lisää tähän linkki kirjoittamaasi raporttiin, jos opiskelija vaikka tekee tuolla Office 365 tai Google Docsissa tai jossain tämmöisen paketin, niin jonkun jaetun tiedoston, niin se voi tähän linkittää sen. Ja sitten continue. Näin. Hyvä. Sitten tämmöinen, että minkälaisella viestillä siihen vastataan. Tämä me ollaan jo tehtykin. Continue. Ja sitten tämä viimeinen kohta, eli tämä settings on tärkeä. Täällä pitää laitapa kieli suomeksi ensiksikin ja sitten merkki aktiiviseksi. Eli tämä on tärkeä. Muuten sitten sitä ei voi myöntää sitä merkkiä. Eli tavallaan tällä laitetaan tämä anomus aktiiviseksi. Tähän voi laittaa ajan, kuinka pitkään se anomus on voimassa. Ja tämä on se linkki, mitä klikkaamalla opiskelija pääsee anomaan sitä merkkiä. Eli tämä kannattaa nyt ottaa talteen tästä. Sen voi tehdä myös hienommin upottamalla, eli embed-koodilla, mutta tehdään se nyt tällä linkillä, niin se ehkä selkeämmin tästä onnistuu. Otetaanpas näin. Copy ja paste. Ja tässä on myöskin tärkeä asia, että miten tämä merkki myönnetään. Eli myönnetäänkö se sillä tavalla, että opettaja katsoo sen läpi, sen opiskelijan täyttämän lomakkeen ja ne työt, ja sitten klikkaa, että myönnetään merkki. Vai onko tämä sellainen merkki, mikä annetaan ihan ilman mitään se on niin kuin tämä instantly without review tarkoittaa, että tämä järjestelmä automaattisesti myöntää tämän merkin jokaiselle opiskelijalle, joka vaan täyttää tämän lomakkeen. Tämähän helpottaa opettajan työtä tietysti, mutta jos opettaja haluaa hirveän tarkkaan seurata, että minkälaisia töitä ne opiskelijat palauttaa, niin sitten tietysti tämä sopii sen tyyppisiin tehtäviin. Okei, me tehdään nyt tämmöinen automaattimerkki tästä ja tallennetaan. Hyvä, täällä on meidän tämä lomake olemassa. Sitten jos sulla on käytössä vaikka Wiki tai Eliademy tai Optima tai mikä hyvänsä tämmöinen kurssialusta opiskelijoille, niin sä voit sinne sitten laittaa sen linkin, että kun olet tehnyt tämän tietyn tehtävän, tämän kokkitehtävän, niin käy anomassa osaamismerkkiä tästä. Eli mulla on nyt täällä Eliademyssä tämmöinen kurssi, missä opiskelijoiden kaikki tehtävät. Niin mä laitan tänne sen linkin nyt vaikka näin, että vaikka tuohon kohtaan, että muista anoa kokkimerkkiä. Ja tuohon sitten se linkki. Noin. Hyvä. Ja sitten tallennetaan tämä. Nähdään miltä se näyttää. Eli okei, tässä on nyt se linkki. Kokeillaanpa mitä tapahtuu. Voidaanko me anoa tätä merkkiä? Näin. Eli tänne nyt tuli tämä meidän tekemä lomake. Eli tällä lomakkeella nyt opiskelija anoo sitä merkkiä. Näin. Ja sitten kun se lähettää hakemuksen, niin sille tulee sähköpostiin sitten viestiä, että olet ansainnut tämän merkin. Jos tämä olisi semmoinen opettajan hyväksymä merkki, niin meidän pitäisi sitten vielä erikseen käydä täältä meidän factorista katsomassa, että issued tools, eli mitä merkkejä me hyväksytään. Täältä näkyy niin kuin kaikki eri merkkiä, että kuinka monta opiskelijaa on odottamassa merkin hyväksyntää. Jos merkki ei ole siis automaattimerkki, niin opettajan pitää se itse hyväksyä. Ja tätä kautta päästään sitten niihin hakemuksiin ja voidaan katsoa, että täyttääkö nämä hakemukset niitä kriteerejä. Okei, jos tarvitset lisää ohjeita, niin kysy minulta, mutta näillä pääset ainakin alkuun. Ei muuta kuin merkkejä tekemään.